Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Eli tänään, niin kuin otsikosta jo näettekin, mä kuvaan mun Sleiss-hevosten ja ponien esittelyvideon. Eli mä esittelen nämä kaikki, mitä tässä on, nämä Sleissit ja nämä hevoset ja ponit ja varsat vielä kaiken lisäksi. Esittelen nämä kaikki. Eli sanon niin kuin nimen. Sitten varmaan nimi, rotu, sukupuoli ja nimi, rotu ja sukupuoli varmaan näille varsoille, hevosille ja poneille. Eli on tulossa aika mielenkiintoinen video. Eli ensimmäisenä päätin ottaa varsat esiin ja tää on varmaan joku kadonnut varsa sille, että tää on mulla kadonnut mun laatikkoihin. Tietääkseni, koska tää ei ole mun varsa. Tää on varmaan kadonnut mun laatikoihin tää varsa. Eli en siis tiedä tälle mitään nimeä tai rotua. Mutta seuraava varsa on tämän näköinen yksilö. Ja tästä mä tiedän kans vaan sen, että tää on Suomen hevostamma. Ja mä en tiedä tämänkään nimeä. Että jos täällä on jotain kavereita, ketkä katsoo mun kanavaa, niin vois laittaa WhatsAppissa viestejä mulle, että mitkä näiden nimet nimeksi voisi tulla, koska mä en tiedä näillä nimiä, kun mulla ei toimi kommentit, niin WhatsAppissa voisi laittaa sitten noita tietoja. Varsin sitten jatkuu, ja tää on joku tosi vanha. Tää on varmaan, mä oon sanonut tän joulukalenterista joskus, tää varsa. Ja sen mä tiedän, että tää on ponivarsa, ja tää on tamma. Mä tiedän ainoastaan ne. Mutta tää on varmaan joku ehkä Shetlandin ponitamma. Siis Shetlandin ponitamma varsa, mutta nimeäkään mä en tiedä. Eli voi laittaa siellä WhatsAppissa, jos on jotain mun tuttuja kavereita, niin WhatsAppissa vaan nimiä. Sitten tulee vihdoinkin semmonen, mistä mä tiedän kaikki. Eli tää on Ryti. Ja tää on toi arabihevos ori. Arabihevos orivarsa, pitää opetella sanoa noin. Eli joo. Ja tää on aika uusi varsa, mutta mä en muista tällekään nimeä. Täällä on jo tosi monta, millä mä en muista nimeä, mutta mä en muista tämänkään nimeä. Mä muistan, kun mä pidin tätä joskus sirenhevos tammavarsana. Mutta tää on ainakin tammavarsa, mutta tää ei oo sirenhevos. Tai sirenhevonen, niin joo, että tää on aika tylsä video. Tai en mä tiedä, mutta mä en tiedä tämänkään niinku rotua tai nimeä. Te pistäkää viesteissä. Eli kommentissa vaan viesteissä näitä nimiä ja rotuja, jos tiedätte. Tai haluatte ehdottaa jotain. Sitten tulee lissu. Ja lissu on Islannin hevos tammavarsa. Voit siis näyttää sen emänkin sitten. Ja mä voin sanoa sitten sen emän. Ja ottaa vaikka sen varsan mukaan siihen, koska mä oon vähän vaihdellut näitä, mutta tää sopii aivan sika hyvin yhden nissikan kanssa. Ja tää on Tiuku. Ja Tiuku on Andalusian hevos tammavarsa. Ja tällekin on äiti ja isä. Mä voin näyttää. Ei kun isä ei taida olla itse asiassa. Joo, isä ei ole, mutta äiti on, niin mä voin näyttää senkin sitten vielä. Mut en nyt. Sitten on serkukset. Eli tää on Lisa Zetalla. Ja Lisa on Hannover tammavarsa. Ja tää on Marsa. Kanssa Hannover tammavarsa. Ja nämä ovat siis serkuksia. Tää on kans tosi vanha. Tää on aivan supervanha sleissi. Ja tää on, mä tiedän tästäkin ainoastaan se, että tää on Knapstrup. Knapstrup. Ori. Varsa. Ja tää on kans tosi vanha. Eli nimiä vaan tonne viesteissä. Ja nimi taisi olla Liina. Vai Liinu? Liinu taisi olla tän nimi. Tän ihanan yksilön. Ja tää on Paint-hevos. Paint-tammavarsa. Tämä Liinu. Tää on ihan supersöpö. Mä en kestää, kuin söpö tää on. Oikeesti supersöpö. Sitten on tämmönen ihana pieni ponivarsa. Mä en tiedä
muista tonkaan rottua, mutta on supersöpö. Ei voisi olla ristitysponi, mutta on supersöpö. Mä en kestä. Vitsi, ne on ihan supersöpöä noi vaarasat. Ihanaa. Eli nimiä vaan tällekin. Pikkuponille. Pikkuponivarsalle. Mä otin nyt poneihin. Näitä hevosia. Tässä on Ansku. Ja Ansku on Shetlandin ponitamma. Ja sillä on tommonen ihana sydän tossa. Kattokaa kuin söpö sydän tossa on. Mut joo. Tässä on Rasa. Ja Rasa on Shetlandin ponitamma. Hei ja ai niin, että Klaaralle on kans tää varsa. Ja se on tää nimetön pikku söpö yksilö. Ne on äiti ja toi varsa. Ja vaikka tääkin oli Shetlandin poni, niin tää ei oo mitenkään näitten perhettä. Tää on vaan Shetlandin poni. Eli tämän yksilön nimi on Riko. Ja Riko on New Forestin poni Ruuna. Jos oikein nyt muistan. Tällekään mä en muista nimeä, mutta tää on vuonohevos Ruuna. Ja joo, mä otin tähän muutaman hevosen nytten tähän mukaan, koska mä en jaksa esitellä niinku, tässä on ihan sikana hevosia, niin on paljon nopeampaa esitellä poneihin hevosia kanssa. Ja nää periaatteessa on kanssa niin kuin poneja, koska näiden säkä on alle 148. Eli Klaara, ja sitten kuuluu niin Klaara. Ja Klaara on Eestin ponitamma. Tässä on tämmönen ihan super ihana perhe. Eli, vahinko. Eli tässä oli siis se Lissu. Tämä on Candy, ja Candy on niin kuin kanssa Islannin hevostamma. Ja tämä Julius, tumma hevonen. Tää on tumma ja tumma. Se on värikäs, lehmänkirjava. Mutta hän on. Mikä sen nimen oli? Dixi, Xllä. Ja hän on sitten kanssa Islannin hevosori. Oikein kunnon perhe. Mä tein vielä kerran sille, että mä ajattelen pienhevoset ja hevoset. Joten pienhevoset te näette kohta. Tässä on taas yksi ihan supersyvä perhe. Eli tän nimeä en muista, mutta tää on arabihevosori. Ja tää on Cindy, arabihevostamma. Ja tuo oli sitten se Ryti. Tää on Korppi. Ja Korppi on Andalusian Ruuna. Ja Korpilla mä pidin ensin perhettä, mutta ei sillä olekaan perhettä. Tää on kans joku tosi vanha, että tääkään ei oo mikään niinku kauhean uusi leissi, niinku huomaat, että sillä on vähän tommoista arpea tossa. Että tää ei oo mikään kauhean uusi. Tää on Arembra, jos oikein muistan, joo Arembra. Ja Arembra on Knapstrup-tamma. Ja Arembrallakin oli perhettä, mutta se oli mun pikkusiskon sitä perhettä. Hetkonen, voisiko tähän olla se varsa? Ei, se on vähän liian pieni. Mutta Arembralla oli perhettä, mutta sitten meidän koira Vinka söi sen. Joo, se söi sleissejä, niin sitten se häipyi se tämän Arembran no niin sanotusti puoliso. Tää on Ruusu. Ja Ruusu on paintamma. Ei kun niin, hei, Ruusulle oli kans se varsa. Ja tässä on Ruusun varsa. Tämä Liilu taisi olla. Joo. Mulla ei ole tällekään sitä miestä tai puolisoa. Niin mulla on vaan tämmönen perhe. Tää on mun ihan uusin sleissi. Tää on ihan superkaunis. Mä en kästä. Kattokaa nyt kuin kaunis tää on. Siis täällä on vielä tuolla jaloissakin tommoset niinku letitetty toi. Ja tää on niin söpö. Ihan superkaunis semmonen. Joo, tää on superkaunis, mutta tälleen mä en vielä oo keksinyt nimeä. Ja kattokaa, sillä on tommoset häntäskin tommonen bum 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 bum. Ja tuolla on sitten toi lettipää.
Mut mä en täälläkään oo keksinyt nimeä. Mä tiedän vaan, että tää on friisiläistamma. Tää on supersöpö. Siis vitsi toi äsken oli niin söpö. Toi friisiläistamma on aivan super ihana. Mutta seuraava. Eli tämä on Stidi. Ja Stidi on Hannover-tamma. Joo. Ja Stidi on kans vähän kärsinyt, niin kuin näette. Mä joskus leikin sillä, että mä laittan muovailuvahaa selään. Miksi ihmeessä? En tiedä. Mä laitoin näille muovailuvahaa selkään ja mä laitoin petshoppeja, mitä mä inhoan. Mä oikeasti inhoan petshoppeja. Mä kerään nyt näitä sleissejä mieluummin. Mutta mä laitoin petshoppeja niiden selkään, niin tääkin on vähän kärsinyt siitä käsittelystä. Sitten tulee tallin maskotti, poni eli Rose. Ja Rose on kans aika uusi, niinku mulle. Mutta tää on mun ihan ehdoton lemppariheppa. Jotenkin niin kaunis ja täällä on ihanat varusteet. Mä voin näyttäkää, ottakaa venää hetki. Missäköhän se satula on? No niin löytyy. Eli tää satula on tämmönen, minkä mä oon ite koristellut. Mutta no kattokaa. Siis kuka ei tykkäisi tästä? Tää on aivan jäätävän ihana, kattokaa nyt. Tää on tämmönen lautasloimi tai tämmönen, miksi tätä nyt sanotaan, niin sillä on tämmönen ihana. Mä en kestä kuin söpö tää on tällä. Periaatteessa tän toki tää on just mun lemppariheppa. Mut seuraavaan. Tää on Nelli ja Nelli on Suomen hevostamma. Ja Nellillekin oli se varsa. Se oli tää sen varsana. Ja tää Nelli on niin ihana, tää on mun lemppariheppa itse asiassa, koska yhdestä tallilta, mä en kerro mikä talli, mutta sieltä lopetettiin just Nellihevonen. Tätä on just on siitä vähän aikaa, mutta sieltä lopetettiin Nelli. Se oli niin ihana, mutta se oli parempi vaan sille, että se päästyi heppojen taivaaseen. Niin saatiin kanssa yksi toinen semmonen suloheppa sinne tallille. Mikä ei nosta kyllä laukkaa itse asiassa. Ja sit kun Mingo ja Aapokin lopetettiin, no siitä oli jo vähän aikaa. Mingo on uusi, mikä lopetettiin, mutta Aaposta oli vähän aikaa. Niin niiden tilalle sitten tulee kanssa uusia heppoja. Eli se on ihan jees, että vanhat hevoset lopetetaan ja saada nuoria uusia hevosia. Se on ihan kivaa. Sitten tulee Pompula ja Pompula on mun parhaan kaverin lemppariheppa. Eli ja Pompula on toi hittolainen, mikä se oli. Sori jos ette halua kuulla kiroilla, mutta hitto ei niin kauheasti kirosana, mutta Pompula oli toi Lipitsan hevostamma. Olipas vaikea. Ja Pompulalle mä oon pitänyt, että tää olisi sen varsa. Mutta oikeesti tää ei oo sen varsa. Sitten on Sirja. Ja Sirja nimen mä oon matkinut tuolta Slay Rampolta. Kannattaa mennä tilaan sekin kanava, koska se on ihan superhyvä kanava. Se on ehkä vähän parempi kanava mikä minä, koska on vasta 2 videoa, tää on 3. video, niin se on mulle vähän hankalaa vielä kuvata näitä YouTube-videoita ja mä en osaa vielä editoidakaan, mutta kyllä mä sen YouTuben editointitaidon vielä joskus opin. Mut niin, Sirja, mä pidän tätä Eestin hevostammana. Ja joo, Sirja on semmonen ihana heppa. Tää on Ami, ja Ami on kans yhdeltä tallilta. Ja Ami on mikäs tää nyt oli tän rotu? Kamarkkue hevosruuni taisi olla tän rotu. Mut jos menee nyt väärin, niin ei se nyt maailmaa kaada, jos yksi hevosrotu menee väärin. Tää on Netta, mutta mä joskus vahingossa sanon Nettaletta, koska se on semmonen ihana nimi tälle. Mielestäni Nettaletta sopii tästä harjasta tälleen, kun sillä on tommonen harja ja paidoven muun tussi kädessä. Mutta silloin tommonen. Ja Nettaletta on mun mielestä Morganin hevostamma. Tässä on iso perhe. 2 näistä mä oon jo esitellytkin, mutta 3 on vielä esittelemättä. Eli tää on Donna. Ja Donnankin nimen mä oon tainnut matkia Slay Rampolta. Tää on Nita ja sitä mä en oo matkinut. Sitten on Felix, sitäkään mä en oo matkinut. Sitäkään mä en oo matkinut, koska Slay Rampolla eli Felix. Mulla on tää Felix. Ja nämä kaikki on Hannover
Hannover-tammoja, paitsi toi Felix on Hannover ruuna. Ja niin, tätä mä oon pitänyt silleen, että tää olisi siis toi korppi, olisi ton puoliso. Mutta kun se on Andalusia hevonen, niin se voi olla sen puoliso, mutta ainakin on puolustava puoliso, jos jotain se on pystyssä. Mutta joo. Muistakaa sitten, että mä en esitä enää Feilistä. Mä en kerro toista kertaa, koska mä esitin sen jo. Tää on Joksu ja Joksu on... Mä oon pitänyt tätä Mustangi-orina. Koska se on tosi harvinaista, että Mustang on musta. Eikä se mun mielestä ole ihan aina musta, mutta se on Mustang. Ori, mä oon pitänyt sitä semmoitteena. Tän nimi täytyykin olla Kalla Seellä. Joo, silleen kesken tämän hevosen rupeen sanomaan tuon nimen, mutta ei olisi mitään. Tää on kans Riko. En ymmärrä miksi, koska tämäkin oli Riko. Mutta ei se varmaan haittaa tuon 2 Rikoa, koska ei ne varmaan saman aikaan tallilla ole. Mutta tää on Riko ja Riko, tän rotu. Tän rotu on varmaan Eestin hevonen. Eestin hevos ori. Pidän tätä Eestin hevos orina. Tän ainakin Eestin hevosena, koska mun mielestä tän niinku kroppa näyttää semmoinen Eestin hevoselta.